Täältä kuulee, kato kun me ollaan ylhäällä. Todella, siis ei todellakaan kuule. Katsotaan, kun mä menen tonne seisoon. Nyt se, mitä? Hei, kokeilkaapa itse tuossa yhdessä. Pois, monelta jäädä tekemättä. No mun me vetää sinne. Mä oikein pelästyn, kun se veikot, että mitä? Se vielä Mekko vielä korostaa sitä liikettä. Hei, missä se meni, missä kuvaa? Joo, toi vetää kaikki päähän. Kattokaa vaan sitten, pistäkää talteen ja katsokaa tosiaan, kuinka se jalka nousee. Voi olla tuolla varsinaisia käppänöitä. Toi tekee kyllä väärin. Se tekee selkää. Ei kun se on kyllä kylkeä. Niin mä teen moni tosiaan, kun kannattaa sen kävelemään. Hyvähän se on käydä. Kylkilihakset. Ottakas kun Korson kentän laitteet auki, niin mä olen eikä siellä joka ilta. Rystyset kipeänä siellä. Zrobili takie, że można tak robić. Benjamin otti kuvaa Svetsosta. Teraz będziemy mieli 2 tygodnie spokój. Tulee hyvää kuvaa. Kohta menee taas selkäliikkeelle. Onko noja? Tam pisze Airi. Sitä löytyy. Hei, ääniä. Ota kuva tosta, kun se jumppaa. Ota kuva, kun se jumppailee tuolla. Ei vielä.